Hei taas! Moi! Ja pelisohvaan kakkosseasonilla taas mennään. Moi, ja nyt meillä on hieno peli. Kuunnelkaa musiikkia, joku saattaa tunnistaa. Joo, eikä mikä tahansa versio, vaan tässä on siis kyseessä on Defender of the Crown. Maineikas Amigan peli, joka tuli silloin ihan Amigan alkuvaiheessa. Ja oli iso numero näistä grafiikoista. Ja tässä on tosiaan tämä alkuperäinen boksi, niin kuin näkyy, niin Cinemaware, ja siellä on popparit mukana, koska tämä oli interaktiivinen elokuva, ei vähempää. Ja vähän köykäinen peli ehkä, mutta uskomaton. Uskomattoman hieno näköinen. Koska juuri tämä elokuvapeli, niin se yhtäkkiä kun teillä oli tämmöinen tietokone, joka mahdollisti täysin CD-tasoiset leffa-äänet ja uskomattomat grafiikat, animaatiot ja levykkeille mahtui suunnattomasti dataa. Joo. Niin sillä CinemaWare lanseerasi tämän, että nyt tehdään leffoja. Ja ne tekikin paljon näitä pelejä. Tuli Sinbadia, tuli King of Thieves ja mitä? King of Chicago. Chicago, INE. Rocket Ranger, sitten Three Stooges ja sitten oli niitä sporttipelejä, footballia ja muuta, Sinbad and the Throne of the Falcon, sellaisia. Mutta Defender of the Crown on kaikesta näistä se kaikkein klassisin, koska se oli ensimmäinen ja se oli niin uskomattoman näköinen, kuten joo, näkee ja tästä. Tämähän nyt on siis vielä, tämä on CD-versio, sen takia toi ääniraita on vielä parempi kuin Wolfried the Wild, ehdottomasti. Vaikka se. Joo. Ja tämä on siis, mä vielä koteloa tuosta, niin tämä on siis Commodore CD-TVlle tehty versio, mikä kuuluu tässä. Ja meillä oli uskomattomia vaikeuksia saada tämä toimimaan. Meillä on tuossa CD-TV, joka otti kiukut. Se niin kuin ei suostunut soittamaan edes ääni-CD-tä. Sitten meillä on Amiga 500 ja A570 CD-ROM-asema. Se suostui soittamaan CD-tä, mutta ei tätä peliä. No sitten lopulta siinä on tosiaan caddy, mihin piti laittaa levy. Mutta tämä on sitten Amiga CD32, millä tämä pyörii. Amigan paras pelikonsoli ja multimedialaite koskaan. Joo. Se CD32, kun se on käytännössä Amiga ja siinä on, se on myös Amiga 500 yhteensopiva, mikä tarkoittaa, että se on CD-TV yhteensopiva. Sillä tämä lähti pyörimään. Ja tässä nyt näkyy tämä upea grafiikka. Juman kautta, kuunnelkaa, siinä on CD-audioraita, ne puhuu toisilleen. Olihan tämä alun perin tietysti korppupeli, mutta kyllä, korpulakin oli huikea. Niin oli, joo, niissä oli niin kuin tekstinä tuli nämä jutut, mutta ja tähän nyt liittyy siis se, että tämä on, mä yleensä yritän olla maksamatta liikaa näistä peleistä, mutta tästä mä oon nyt maksanut eBay-skalperille joskus, kun mä tuli jotenkin kauhea hossitus, että tämä pitää nyt saada tämä CD-TV-versio tästä, ja sitten mä ostin tämän, ja tuolla on tuolla eBayssä semmoinen erittäin pahamaineinen tyyppi kuin Penfold T-Mole, joka skalppaa ihan hirveitä hintoja näistä Amiga-peleistä. Se oli ainoa, jolla tämä oli. Varmaan 100 maksoin tästä CD-TV Defender of the Crownista. Eikä tämä ole edes kauhean harvinainen. Mutta tästä on sitten kakkonenkin olemassa. Ja se on taas sitten onkin. Mutta tämähän oli niin, että tästä tuli monta muuta versioa. Ja hauskaa kyllä, useimmissa niistä peleistä oli enemmän peliä kuin tässä alkuperäisessä Amiga-versiossa. Että jopa Kuusnepa-versio oli pelillisesti monipuolisempi, mutta tämä jäi kuitenkin niin kuin kuuluisaksi sitten tästä. Uh-huh. Hups, olisi pitänyt mennä oikealle. Mä luulin, että mä tuun oikealta. No, yritin siis, laajensin tässä jo armeijaani ja sitten hyökkäsin naapurilinnaan, mutta sitten kovadli vetäydyin pois. Ja nyt toi sininen valotti sun. Nyt sitten noitahan tehdään semmoisella niin kuin toisenlaisella taistelulla sitten. Mm. Tosi siinä, okei. Pelipohjimmiltahan on tämmöinen hyvin yksinkertainen strategiapeli, että siinä on tämmöinen keskiajan Britannia, jokaisella on oma kotilinna ja sitten on useita tällaisia Kingseekereitä, TMS, vallan tavoittelijoita, jotka haluavat vallottaa Englannin. Ja siinä tässä sitten ensin vallotetaan alueita, kerätään rahaa, saadaan verotuloja, sieltä laajennetaan lisää armeijaa, vaan yritetään nujertaa muita
vallan tavoittelijoita, vallata niiden linnat ja hiljalleen näitä sitten putoaa pois pelistä, joo, kunnes sä olet viimeinen. Ja sitten voi myös pitää turnajaiset. Kyllä. Muita. Ja sitten tietysti koitetaan pelastaa neitoja linnan tornista, että pääsee hyvin siitä naimisiin. Siitä tuli silloin siis niinku oikein iso juttu tässäkin siis. Tässäkin kannessa ja tuossa, niin tällä neidolla on kyllä ryntäät aivan suunnattomat. Ja ne oli niin kuin silleen, siitä tuli oikeasti kohua, että voiko tämmöistä nyt laittaa peleihin. Se oli kyllä todennäköisesti vasta alkua, tai niin kuin olikin, mutta niin silloin siitäkin jo. Ja itse asiassa, jos ajatellaan tätä pelinä, tosiaan, niin tämähän on yksinkertainen, mutta minusta silti ihan ok, ei siinä mitään. Sellainen peli, muistatko, kun Joan of Arc, joka oli itse asiassa hyvin paljon velkaa tälle, mutta mun mielestä se oli pelinä, siis se oli paljon monipuolisempi, joka siis kertoi Ranskasta silloin Jeanne d'Arcin aikaan, ja sitä mä pelasin paljon, omistin sen joskus, ja se onkin sikäli harmillinen peli se, että siitä ei ole edelleenkään siis VHD-loadia olemassa, okay. Eli sitä ei voi pelata, mä olen Atari ST:llä pelannut sitä muistikortilta, mutta se Amiga-versio, niin mä itse asiassa dumppasin sen, lähetin sen silloin tonne Software Preservationiin, mutta niin siitä ei ole vieläkään toimivaa installeria. Ja se olisi tosi kiva pelata sitä taas, koska siinä oli tosiaan vähän niin kuin tämä sama peli-idea, mutta se oli vaan tehty niin kuin paremmin. Ja nyt voi ollakin sitten niin, että siellä on jonkun toisen armeija. Ei ollut. Ei ole. Joo. No kyllä me vielä päästään siihen vaiheeseen. Eikö se ollut Infogramesin se Joan of Arc? Miten se nyt oli? Se oli sen chipin nyt en mä sano valmassa. Ranskalainen mun mielestä se oli, mutta ei se ollut Infogramesin julkaisema kyllä. Se oli sen... Siinä oli jotain erikoista. Muistaisin, jos se olisi ollut suoraan Infogramesin. Mutta voi olla niin, että ne ehkä julkaisivat Ranskassa ja pakko sanoa kohta kohdata se. Ei, mutta ne nappasikin sun, ne olikin tuolla. Paha. Sitä linnanvalotusta voisi kyllä yrittää uudestaan. Joo. Nyt on osta vähän lisää armeijaa. Nyt mulla on cashia vähän enempi. Mikä build army. Sitten siinä kun teet sitä, niin annas mulle se kotelo siellä, niin mä löpin sen. Nimittäin tämä. Nyt mulla on katapultti. Oi, tuo on hyvä. Niin tässä on sitten vielä, kato, tää on ilmestynyt viime vuonna. Eli tää on limited. Extended Collector's Edition, tämä on kappale 336-500. Ja tässä on yksi kaveri osti näiden CinemaWare-pelien oikeudet. Ja tässä on kaikki versiot tästä. Oh. Ja täällä on erikseen sitten vielä, tässä on tämä sama versio. Ja sitten tämä on se CD32-versio on täällä vielä myös. Oh. Eli mutta mä nyt vaan halusin brillerata sillä, että mulla on toi myös tuo orkis. Koska niin nämä tosiaan, ja täältä on kaiken näköisille laitteille, tää oli... Huonosti käy! Ai, nyt tulee turpaan. Iten ole muka pärjää, ei mitenkään. Muistan, että tää oli pahoksi vaikeata, ja varsinkin tää oli sitä pelata hiirellä. Ai. Sinne mentiin. Tässähän tosiaan nyt pelivälineenä on CD32 ohjaan, että Amiga-peli kun on, niin kyllähän tätä pystyisi pelaamaan joystickillä ja hiirelläkin, mutta onhan tämä nyt kokemus pitkästä aikaa pitää tätäkin ohjainta kädessään, koska tämä itse asiassa oli aikaiseksi ihan hyvä ohja, ihan hyvä padi. Mä tehty niin paskoista muoviosista, että nämä kaikki hajoaa. Mä ihmettelen, että tämä toimii vielä. Joo. Hei, nyt. Katsokaa. Nyt tuli armeijat kohtaan. No niin. Ja tää taistelu on vähän tällainen. Niin tässä voit valita, että hyökkäätkö no niin, morjes. En ehtinyt. Hei. Mut hei, tässä olisi tää CD32-versio. Kokeillaanko tätäkin vielä? Kokeillaan. Joo. Joo, koska tää alkaa sulla alkaa menee. Menee huonosti. Rahat on mennyt, armeija on tuhottu. Mä oon vanki tyrmässä naapurin linnassa. Nyt mä oon taas täällä kotona. Mutta nyt kokeillaan tätä. Nyt kokeillaan. Alright. Pieni hetki. No niin. CD32-versio, eli tässä on pakko olla vielä. Ai. Voi kyllä.
Tuo ääni. Toi lataus. Käynnistysruut. Acer. Mukavia tämmöiset pausit, kun menettää vähän boottielämyksestä. Joo, tässä on nyt niin monta. Oh. Round 2. Joo, sä skippasit vaan sen. En painanut mitään. Joo, tässä nyt siis on niin pitkä tää meidän signaali. Signaali tuota noin niin polku, että sit kun jossain kohtaa tulee häiriö, niin sit se katkee koko. James D. Sachs. Joo, siis Sachshan tunnettiin niistä, niistä upeista grafiikoista, se teki Amikalla paljon juttuja. Eikö se muuten ollut alun perin ihan leffamaailmasta? Animaattori, piirros elokuva-animaattori, joka rupesi sitten tekemään elokuvapelejä, jos oikein muistan tämän polun. Tää tuli tosiaan 93. Eli sen yli 5 vuotta alkuperäisen jälkeen. Pitkälti yli 5 vuotta. Mä huolta, koska... Mikähän tässä on copyright? 86. Okei. Okay. Joo, siis Defender of the Crownissa on tosiaan se, että kun tuossa aikaisemmin vähän kuvailtiin tätä pelimekaniikkaa, mitä tässä pitää tehdä, niin tämähän loppujen lopuksi on kuitenkin tosi yksinkertainen peli, ja tämä on muutamassa, muutaman päivän, kun pelaa muutamia pelikertoja, niin tämä on täysin koettu ja nähty ja muuttuu ihan tylsäksi, mutta se, että kun siellä on se linnanneito, mitä voi yrittää pelastaa ja turnaukset oli ihan kivoja. Tämä oli sellaista hyvää kevyt strategiaa, mikä uppasi jonkun aikaa ihmisiä. Joo, ja siis ei kaikkien pelien tarvi olla tämä Hexadecimal Victory 17, että tämä on myös niin kuin... Joo, ei tarvikaan, ja tämä toimi tällaisena suurelle yleisölle tarkoitettuna tosi upeana visuaalisena pelinä ihan älyttömän hyvin. Kyllä. Mutta just se, että kun tästä ei ole, tästä on tehty remakeja ja lämmittelyversioita, mutta ne on kaikki aika lailla kadonneet sinne Pierun Saharaan, että ei tämä, pikkusen enemmän on. Ehkä detaljia grafiiksi. Katsotaan, onko siellä rantessa välkkyy. Joo, kato, nämä on agaruutuja kuitenkin. Joo, AGA makes games. Minä inhoan tätä spiikkaajaa jo nyt. Ja mä tässä kuuntelin, että onko toi mennyt nauhoituksessa jo särölle vai onko joku vähän kovalla kuin aina. Mutta... Check resources. Ahaa, leave resources to advisors. Tämä onkin paljon monipuolisempaa. Mutta mites tämä nyt, kun siis se army, joo. Se on ehkä tuolla resurssissa. Where will you move your army? Your army has taken the territory without opposition. Ei! Kyllä. No okei, hyvä. Hyvä, että saatiin ollut tämmönen... Tässä päästään nyt siihen, että mitä mä vihaan näissä multimedia-ajan peleissä. Nämä helppoja. Mutta tässä on tämä armeijan rakentaminen tietetty kokonaan pois. Se on kyllä teiltä tähän mennyt. Onko sulla ainoastaan yksi ainoa? Robin. Yes. Kyllä Maar. Siis just tämä, että tulee animaatiota, tulee ääniä, tulee puheita. Joka välissä ladataan sieltä CD:ltä näitä. Pelien pelaaminen hidastuu ihan... Joo, mutta multimedia. Multimedia. Mutta tämä on oikeasti siis, tämähän on tosi harvinainen peli, paitsi nyt tämä on siis, no ei tämäkään nyt tietysti kauhean yleensä, näitä on 500 kappaletta tehty, mutta tämä on ihan virallinen painos, mutta tämä on vaan nyt niinku uusinta painos. Että sitä alkuperäistä tästä, niin siitä saa mitäs maksaa. Mitäs täältä muuta löytyy? Siellä on tarroja ja... Siinä on tämä linnanneito. Ai. Tästä pimusta on monet nähneet märkiä unia ja pelanneet. Siis miettikää nyt, teidän täytyy... tolla tavalla vallata linnoja. Teidän täytyy ammuskella katapultilla tämmöisiä paikkoja paskaksi, että te sitten pääsette näkemään tämmöisen misun. Mehän tässä nyt niinku... Onko toi eka? Siinä me voidaan retro, ja sit täällä on ilmeisesti juliste.
Aa, tässä on nyt se lupaus. Kyllä. Siellä pelasta tai rosvoa misu ja sitten vaan dyn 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 dyn. Julisti on kyllä ihan hieno, mutta tuo tyyppi kyllä putoisi tuosta hepan kyydistä välittömästi. Joo. Tuo on vähän hankala asento kulettaa tulevaa mursia. Mitäs muuta? Rakas CinemaWare-fani, kiitos kun ostit tämän version. Ransom, miksi on Ransom? Mitä on tapahtunut? Hävisitkö se vai? This castle holds little wealth. Joo, siis kyllä hävisin. Voisin kokeilla uudestaan. Koska mä en niin kuin tajunnut edes, mitä siinä tapahtuu. Nyt mä ilman Robinin apua. Niin, täällä on oikein extended manual. Vähintään toistakymmentä sivua. Joo, ja krediittejä. Silloinhan kun tää tuli, niin silloinhan totta kai pelattiin piraatista. Nyt myöhemmällä iällä on sitten voinut ostaa tuon alkuperäisen pelinkin. Niin joo, täällä on Sherwoodin metsä tosiaan ihan omana alueenaan. Niin nyt siellä on luonnollisesti vähemmän puolustajia, kun sulla ei ole Robin-apua. Joo. No, ykkösessä, siinä CDTV-versiossa oli Health Hit. Joo, niin oli. Tää on paljon epäselvempää mun mielestä. Animaatio on paljon kauniimpaa. Mitä? Mitä? Se pitäisi voittaa. Okei. Okay. Palasit kotiin viisaampana. Joo. Ei tää nyt ole helpottunut tässä matkalla. Ei mutta tuota, no niin. Tästä mä itse asiassa muistelin, että tästä oli nyt joku selainversio TMS tässä alle vuosikymmen sitten, mitä pelailin jonkun aikaa ihan viihdyttyneenä. Ja siitä tuli se, että tämä on Defender of the Crown on edelleen Defender of the Crown. Tämä ei tätä oikein silleen kauhean pitkään. Joo, tämä on tämmöinen kevyt, mutta silloin 86, kun tämä tuli, niin nämä grafiikat oli aivan hämmästyttäviä ja sanotaan näin, että tämä myi varmaan enemmän Amigoita kuin mikään peli siihen mennessä. Nimenomaan. Ja niitä ruutukuvia kaikkia, niitä näki. Joka oli, paikassa. Joo, etenkin sitä turnajaiskuvaa, missä ne soittaa sitä torvea ja muuta, että oli kyllä komeeta. Ja tämmöinen kevyt, mutta sitten jos niin kuin haluaa samalta aikakaudelta tämän paremmin tehtynä, niin se Joan of Arc on se peli. Mutta Defender of the Crown itsessään, niin tämä on legendaarinen peli, mitä on aina mukava ajatella ja jota on aika karua sitten pelata uudestaan. Mutta ei tämä ole kuitenkaan, kun tätä vanhaa versiota vähän kokeilee, niin kyllä tätä pelaa. Kyllä. Vaikka aina häviääkin miekkailussa. Näin tekee. Pitäisi reenata enempi. Mihinkähän tilaan se nyt meni? Ruudunsäästäjä. Joo. Hei, semmoinen. Edistynyt peli. Kyllä. Koska sen ajatellaan monitoreja. Siihen aikaan monitoreihin oikeasti paloi se. Onko susta sitten kiva, että sulla on näyttöä? Tosin kyllä se sai olla viikkoja siinä, että näin kävi, mutta oli se mahdollista. Teoreettisesti on ajateltu, että tämä peli ei pilaa näyttäjän. Mutta joo, tässä. Defender of the Crown. Se on edelleenkin hieno peli ja ehkä kokeilemisen arvoa. Ehkä kokeilemisen. Jos et ikinä pelannut, niin tota, mikä ettei. Tsekatkaa, koska on tämä pelaamisen legendaarista historiaa ja se hetki, kun pelaamisesta tuli multimediaa jo kyllä. Ennen CD-ROM-aikakautta. Voi kyllä. Joo. Mutta tällaista tällä kertaa. Ensi viikkoon. Moi.